onhan meillä melkoinen aihe, mitä kirkolle pitäisi tehdä. Taustalla on sellainen lähtökohta, että on joku hankaluus, joku ongelma, joku kipeä asia, joka pitää ratkaista. Jotain tarvitsisi tehdä. Eikö se joku meidän presidenteistä sanonut näin? Mauno Koivisto, häneen liitetään tämä lause, että jotain tarvitsisi tehdä. Ja Hannulle sanon kyllä, että tämä tilaisuussarja on kyllä ihan tämmöinen Maailmanpankin räjäyttävä kuningasidea. Hirmu hieno idea kutsua tällaisia suuria nimiä, viisaita ihmisiä, vakaasta kristillisestä vakaumuksesta tunnettuja, kirkon asiaa ymmärtäviä ja kirkkoon sitoutuneita ihmisiä kertomaan, että mitä pitäisi tehdä. Vai onko nämä kaikki nimet nyt sellaisia nimiä? En osaa sanoa. Mutta keltä oikeastaan pitäisi kysyä, että mitä kirkolle pitäisi tehdä? Kuka on se oikea ihminen vastaamaan tähän? Kun mä olin 25-vuotias sairaanhoitaja, mä lähdin opiskelemaan teologiaa. Osasin raamatut hyvin ja luterilaisen uskon muodon. Ja raamattupiirissä vähän kävin ja tiesin mielestäni hirmu paljon. Mulla oli kaverina yksi pappi, jonka kanssa mä keskustelin. Ja mä luulen, että mä neuvoin tätä pappia. Siitä on niin pitkä aika, että mä en muista. Mutta mä luulen, että mä neuvoin tätä pappia, että eikö teidän kannattaisi tehdä siellä seurakunnassa niin? Ja eikö olisi viisasta, että kirkko toimisi näin? Ja mä veikkaan, että sitä pappia vähän hymyilytti. Hän ajatteli, että tuo nuori kaveri on ihanan vilpitön uskossaan, seuraa Jeesusta, mutta se ei kyllä kauheasti tiedä tästä kirkosta. Mutta keltä tätä asiaa kannattaisi, niin silloin multa olisi silti kannattanut kysyä. Silloin multa olisi silti kannattanut kysyä, että mitä kirkon kannattaa tehdä. Mutta toisaalta niin Suomen yhteiskunnassa on nyt tämmöinen tilanne, että meidän täytyy puolustusta miettiä, siis militaria-asiaa, sitä, että miten puolustaudumme tulevina vuosikymmeninä, kun meillä naapurissa asuu tuo häirikkövaltio. Niin kuvitellaan, että puolustusvoimien komentaja Jaakkola ajattelisi näin, että kuule Kari, kuule, kun säkin oot tätä hommaa harjoittanut, oot käynyt armeijan, sun työhuoneessa on katossa roikkuu pommikone, sulla on Suomi-konepistooli kotona, oot kiinnostunut militariasta, tulepas pitämään luento meille puolustusvoimille siitä, että miten Suomen puolustus pitää järjestää. Olisiko fiksu idea? Kyllä varmaan kun joku sääntö sanoo, että niin kaikilla toiminnan ja tiedon alueilla on ne siihen alaan perehtyneet spesialistit, ammattilaiset, jotka on kouluttautunut siihen hommaan ja jotka tekee sitä hommaa. Ja niitä varmaan kannattaa kysyä, että mikä on viisain tapa tehdä sitä hommaa. Mutta mulla on kyllä yksi ehdotus, että keltä kannattaa kysyä. Ja se on Hannu. Se on Hannu, koska kun Hannu on kuullut kaikki nämä viisaat neuvonantajat, niin viimeisen kerran jälkeen, kun Matti Hyry on puhunut, hän on kirkkoherra, eikö ole? Joo. Eli hän on myös niin kuin tämän alan toimija, niin sitten sen jälkeen Hannu on niin kuin kaikkein viisain kertovaa, että mitä kirkossa pitäisi tehdä. Me soitetaan sulle sitten. Mutta ei, kyllä on tietysti niin, että boksin ulkopuolelta näkee joskus sellaista, mitä sisäpuolella ei nähdä. Kyllä on viisautta kysyä monilta ihmisiltä neuvoa. Toki kannattaa
kyllä aloittaa siitä, että kysytään, että no mikä tämä kirkko ylipäätään on. Kirkko on samanlainen sana kuin vaikka sana tiede. Tarkoittaa hirveän montaa asiaa. Hirveän montaa asiaa. Tiede on yhtä kuin tiedettä tekevät organisaatiot, niin kuin yliopisto, tieteen tekijät, eli ne ihmiset, tieteellinen metodi, se on tiede, ja tieteen saavuttama tietämys asioista, se on tiedettä. Kirkkokin on tosi monta asiaa. On tosi iso, vähän semmoinen hämäräkin käsite, että mitä se kirkko oikein on. Jotta vähän selkiytyy, niin jaetaan kirkko tämmöiseen 4 kategoriaan lohkoon. No hengellinen yhteisö kirkko on ilman muuta, puhuu Isästä, Pojasta, Pyhästä Hengestä, pelastuksen sanomaa. Eli sanomaa siitä, että on muutakin kuin vaan tämä näkyvä, mekaanis-materiaalinen todellisuus. Ja sitten kirkko on palvelemisen ja auttamisen yhteisö. Niin sanotusti kirkko tekee hyvää, auttaa pulassa olevia ihmisiä. Kirkkolaissa säädetään niin, että seurakunnissa täytyy olla työntekijöinä pappi ja diakoni, jotta toteutuu nämä 2, usko ja rakkaus. Tavallinen kansalainen näkee kirkon useimmiten median kautta. Ja kun tiedotusvälineiden kautta kirkko näkyy, niin se näkyy silloin sillä tavalla, että joku kompuroi, tulee joku nolojuttu, josta tulee uutinen, tai joku kirkollinen julkkis tempasee jostakin kirkon kellot soimaan sopivasta aiheesta. Tai sitten on semmoinen vähän niin kuin oikeampi teema, eli joku kirkon edustaja osallistuu johonkin ajankohtaiseen keskusteluun sillä tavalla, että ihmiset kokee, että olipa fiksusti ja hienosti sanottu. Noihan se onkin, just. Eli tämä on se 3. kirkon funktio tai ulottuvuus. Kirkko on yhteiskunnallinen keskustelija ja vaikuttaja. Yhteiskunnallinen keskustelija ja vaikuttaja. Ja tätä kirkko tekee toisaalta sillä lailla, että jokainen kirkon edustaja on yhteiskunnallinen keskustelija. Ja sitten sattumaa välillä määrää, että jotkut kirkossa toimivat nousee 15 minuutiksi framille ja heillä on jotain kiinnostavaa sanottavaa. Ja sitten 4. kirkko on tämmöinen, tämä vähän kuulostaa hassulta kun näin sanon, mutta tämmöinen harrastusyhteisö. Harrastusyhteisö. Se tarjoaa ajanviete harrastuspalveluita, erilaisia kivoja, hyödyllisiä ryhmiä ja mukavaa tekemistä kaiken ikäisille. Kirkkoon kuuluu nyt about 64% Suomen väestöstä, 3,5 miljoonaa ihmistä. 3,5 miljoonaa ihmistä. Työntekijöitä 20 000. Aivan valtavan iso organisaatio tämä meidän kirkko. Ja nyt tulee aika tärkeä pointti. Kun tämä on niin iso organisaatio, niin tämä on kirjava yhteisö. Kirjava yhteisö. Ja tätä toimintaa rahoittaa katsomukseltaan kirjava porukka. Toimintaa rahoittaa uskova kansa, siis todella vahvasti kristiuskoon sitoutuneet ihmiset. Sitten toimintaa rahoittaa kulttuurikristityt, sellaiset, jotka ei niin uskonnosta piittaa, mutta ajattelee, että yksi osa suomalaisuutta on se, että kuuluu kirkkoon. Ja toimintaa me rahoittaa myös kirkon kriitikot, ihmiset, joilla on hampaankolossa asioita, harmittaa jotkut asiat kirkosta, mutta haluaa silti kuulua kirkkoon. Ja tästä seuraa semmoinen moraalinen johtopäätös, että kirkon vaan on viisasta olla kaikkien rahoittajiensa näköinen yhteisö.
Kirkon on viisasta olla kaikkien rahoittajiensa näköinen yhteisö. Se on vähän ongelmallinen homma, jos sanotaan, että kirkon täytyy puhua vain pääasiaa. Vain pääasia on pääasia kirkossa ja muu ei tänne kuulukaan. Ja se on, täytyy saarnata synti synniksi ja sitten armon vilaus ja sitten uudestaan synti synniksi ja armon vilaus. Jeesusta vaan, se on kirkon asia. No näinhän se niin kuin loppupeleissä on, mutta kun tätä rahoittaa tosi iso joukko ihmisiä, jotka tilaa kirkolta vähän jotain muuta, niin se on vähän, se ei oikein toimi se, että tämä toimii vain yhdellä kanavalla tämä kirkko. Rahoittajakunnan toivomus on se, että kirkko on tätä 4 juttua. Tekee diakoniaa, se on hengellinen yhteisö, osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sitten tarjoaa monenlaista ei-uskonnollista toimintaa, rakentavaa ajanvietetoimintaa. Katsotaan, mihin kirkon rahat menee, niin siitäkin tulee vähän kuvaa siitä, että mitä kirkko on. Seurakuntatyö, eli tämä tämmöinen perushengellinen toiminta, niin siihen menee reilu 1/4 meidän varoista. Sitten 30% menee lapsi- ja nuorisotyöhön. Itse asiassa kirkon työntekijäryhmiä, jos katsotaan, niin tosi yliedustettuna on ne työntekijät, jotka työskentelee vastasyntyneistä 18-vuotias ikäisiin. Eli lastenohjaajia, nuorisotyöntekijöitä ja nuorten kanssatyöskentelijöitä meillä on tosi paljon. Eli tämä on yksi aika iso tämmöinen lasten ja nuorten liike, tämä kirkko. Palveluun sijoittuu 14%, eli se on se diakonia. Ja siitä 14% tuntuva osa menee diakonia työntekijöiden palkkaan. Kun sanotaan, että kirkko pitää huolta köyhistä, niin kyllä. Ja numeroiden valossa se ei ole mahdollista. Se ei ole mahdollista. Kirkollisvero 1% ihmisten palkasta. Ja sillä se 1% kun jaetaan niin, että siitä 14% menee palveluun, diakoniaan ja siitä iso osa diakonia työntekijöille, niin aika pieni on lopulta se rahasumma, mitä kirkko jakaa pulassa oleville ihmisille. Aika pieni on se taloudellinen avustus, mitä kirkko pystyy antamaan. No sitten on näitä yhteiskunnallisia palveluita, hautaustoimi ja sitten yhteisistä tämmöisistä arvokiinteistöistä huolehtiminen, se on kirkon toimintaa. Kun sanotaan, että jotain tarvitsisi tehdä kirkossa, niin taustalla on se, että jäsenkato on pysyvä ilmiö. Kirkko menettää koko ajan jäseniä sillä lailla, että kirkkoon kuuluu vähemmän ja vähemmän ihmisiä. Ja sitten kun tutkitaan ihmisten uskonnollisia asenteita, niin usko Jumalaan siinä muodossa, kun kirkko tällainen pehmeästi esittää, niin se vähenee koko ajan. Ja yksityistyy myös. Yksityistyy sillä lailla, että usko ei näy yhteiskunnassa, eikä siitä oikeastaan kodeissakaan puhuta samalla tavalla kuin ennen. Mutta katsotaan tätä jäsenkehityskuvioa. Tässä on Suomen Vapaa-ajattelijoiden liiton sivulta otettu jäsenmäärän kehittymisen käyrä. Me eletään vuotta 2025. Kirkkoon kuuluu 3,5 miljoonaa ihmistä. Kun mennään 20 vuotta ajassa taaksepäin vuoteen 2005, niin silloin kuului 4
4 400 000 ihmistä. Me ollaan menetetty 900 000 ihmistä 10 vuodessa. Katsotaan sitten 10 vuotta eteenpäin. Vuonna 2045, vähän huimaa, kun ajattelee, että missä minä olen vuonna 2045, mutta jos Jeesuksen paluu viipyy, niin, ja Amerikka sallii ja Venäjä sallii, niin 2045 kirkkoon kuuluu vähän yli 2 miljoonaa ihmistä. Vähän yli 2 miljoonaa ihmistä. Tämä arvio on tehty sillä oletuksella, että semmoinen prosentti jäsenistä jättää kirkon aina vuodessa. Tämä on positiivinen arvio, liian positiivinen arvio, kun oikeasti se jäsenkehitys menee sillä tavalla, että niin nuoria perheitä, jotka saa lapsen nyt, 30-vuotiaita perheitä, jotka saa nyt lapsen, niin niistä aika moni jättää lapsen kastamatta, kun vaan toinen vanhemmista kuuluu kirkkoon. Ja on myös niin, että molemmatkin saattaa kuulua kirkkoon, lasta ei kasteta. Ja sitten tietysti niin, että aika iso osa lapsiperheistä kumpikaan ei kuulu kirkkoon. Eli me tullaan menettämään jäseniä myös sitä kautta, että kirkkoon tulevina aikoina ei liitetä kasteen kautta samalla lailla kuin tänään liitytään tai kun liityttiin 20 vuotta sitten. Ja tämän kastamattomuuden takia se käyrä laskeutuu jyrkemmin. Nyt mä en ole matemaatikko enkä tilastotieteilijä, mutta tällaisen laskelman se Vapaa-ajattelijoiden liiton matemaatikko teki, että kun huomioidaan tämä, että nuoret perheet eivät kasta lapsiaan, niin silloin käy niin, että se jäsenkatokäyrä jyrkkenee jyrkemmin, niin jyrkästi, että 2045 kirkkoon kuuluu enää 1 miljoona ihmistä. Enää 1 miljoona ihmistä. Eli 20 vuodessa 2,5 miljoonaa ihmistä vähemmän kuuluu kirkkoon. Jos kysytään ison seurakunnan kirkkoherralta, että mitä pitäisi tehdä, niin ainakin huomioida se rakentamisessa ja kiinteistöratkaisuissa. Ei kannata rakentaa kovin isoja pystejä, siis rakennuksia, kun niiden käyttäjiä ja niistä maksajia 20 vuoden päästä niin on tuntuvasti vähemmän kuin nyt. No mistä se johtuu, että kirkko jätetään? Mistä se johtuu, että kirkko jätetään? Se avainsana on megatrendi tai suuri maailmankatsomuksellinen muutos viimeisten sanotaan 50 vuoden aikana länsimaissa. Meidän länsimaissa on tapahtunut sellainen suuri maailmankatsomuksellinen muutos, selkäydin oletus siitä, että minkälainen maailma on, se on muuttunut aika olennaisesti verrattuna siihen, mitä se oli vaikka 1950-luvulla. Tätä muutosta kutsutaan kaksoissanalla modernismi, postmodernismi. Modernismi ja sen jälkeen tuleva postmodernismi on sellainen yleiskatsomus, johon kuuluu joukko ajattelutapoja. Mä esittelen näitä ajattelutapoja, niin sä huomaat, että joo, tällä tavallapas ihmiset aika lailla ajattelee. Tai ainakin olettaa, että näin ajatellaan. Skeptismi eli epäily ja kyseenalaistaminen, joka kohdistuu kaikkia vanhoja suuria kertomuksia kohtaan. Kaikkiin vanhoihin suuriin yhteisiin totuuksiin suhtaudutaan epäillen ja ajatellaan, että totuudet, jotka on kauan ollut voimassa, ne ei ole totta vain siksi, että
ne on kauan ollut voimassa, vaan kaikki täytyy pohtia uudestaan alusta. Tämä näkyy tässä suurten kertomusten häviäminen myös ihan mikroskooppisella tasolla. Enää ei kaikki suomalaiset ajattele, että lauantaina kuuluu mennä saunaan. Se ei ole enää tämmöinen yhteinen vakaumus. Enää ei kaikki nuoret ajattele niin kuin mun nuoruudessa, että elämän tarkoitus on opiskella, hankkia ammatti ja maksaa omaa elämistä ja asumistaan, ja siinäpä se onkin. Nyt ajatellaan niin, että ei kun jokainen etsii oman elämän tarkoituksensa, on tosi monenlaisia elämänpolkuja, kukin valkkaa sieltä omansa. Ei ole yhteistä isoa maailmankatsomusta, paitsi ehkä sellainen yhteinen iso kertomus kuin tiede. Sellainen ajatus, että tieteellinen tutkimus on paras tapa hankkia tietoa, ja lopulta, että kaikkein varmin tieto on sellaista, mikä on tieteellisen tutkimuksen hankkimaa tietoa. Ja tästä moderni aika tosin tekee sellaisen johtopäätöksen, että sellainen asia, mistä tiede ei saa otetta, niin se on jotenkin epätotta. Se on jotenkin epätotta. Ja tämähän on uskonnolliselle katsomukselle vähän hankala asia, koska eihän mikään tiede voi tutkia Jumalaa, koska tässä on luomakunta, jokainen tieteenala tutkii jotakin fragmenttia luomakunnasta, mutta kun Jumala ei ole osa tätä luomakuntaa, vaan Jumala on, jos mä käytän tämmöistä paikallista kuvaa, niin Jumala on luomakunnan ulkopuolella oleva juttu. Vähän niin kuin mä tulin tänne Skoda-nimisellä autolla, se on tuolla ulkona. Skoda ei ole osa tätä rakennusta, joten tätä rakennusta tutkimalla ei saa minkäänlaista selvyyttä siitä, että minkälainen auto on tuo mun punainen Skoda. Tiede ei saa otetta Jumalasta, mutta siitä tulee sellainen selkäyli-olettamus, että no, onkohan sitä Jumalaa sitten olemassa ollenkaan. Postmodernismiin kuuluu myös tällainen materialistinen maailmankatsomus, että kun mennään pienempään, vaikka ihmisen keho muodostuu soluista, solu muodostuu molekyyleistä, molekyylit atomeista, ja lopulta kaikki on vain atomien välistä determinististen luonnonlakien pohjalta tapahtuvaa biljardipallojen poukkoilua. Materiaalista toimintaa on lopulta kaikki mitä on. Myös ihmisen mielen toiminta ei ole mitään aineetonta, vaan mekanistista aivotietokoneen prosessointia. Ja tällaiseen materialismiin ei tietysti oikein mahdu henkiset ja hengelliset ulottuvuudet, muuten kuin psykologisessa mielessä. No postmodernismiin kuuluu subjektivismi. Yksilö päättää asioistaan. Yksilö päättää asioistaan. Ja lopulta se subjektivismi ulottuu myös siihen, että mikä on totta. Että yksilö valitsee omat totuutensa. Tuolla Pohjois-Amerikassa on semmoinen todella suuri filosofi ja ajattelija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja, joka on markkinoinut tämmöisen todella kuningasidean kuin vaihtoehtoiset totuudet. Vaihtoehtoiset totuudet. Ja se just hyvin kuvaa sitä, että mitä on moderni subjektivismi. Tämä mahtava amerikkalainen ajattelija muuten, niin hän sanoi, että älä olla ihan 100% varmana tätä, mutta siis mulla on tämmöinen käsitys, että hän sanoi, että sitten kun hänet valitaan presidentiksi, niin meidän maa tulee tekemään suuria. Me tehdään myös avaruustutkimuksen alueella suuria. Me lähetetään miehitetty avaruuslento, ei Marsiin, vaan aurinkoon. Aurinkoon. No NASAn insinöörit sanoo tälle suurelle ajattelijalle, että no kuule, eihän se ole mahdollista, että kun he lähestyy aurinkoa, niin hehän palaa poroksi. Tämä meidän suuri ajattelija sanoi, että en mä nyt typerys ole, että me mennään sinne yöllä. Kun hän ajatteli, että hän valitsee tämmöisen vaihtoehtoisen totuuden, että aurinko sammuu yöllä. Kyllähän se nyt jokainen tajuaa, yöllä on pimeää, ei se paista.
No tähän postmodernismiin kuuluu myös relativismi, semmoinen, että kaikki on suhteellista ja lopulta ihmisten konstruoimaa. Se, miten me käyttäydytään, mitä me ajatellaan, mitä me tiedetään, niin se on pohjimmiltaan sosiaalinen konstruktio. Eli me yhdessä ollaan päätetty, että toimitaan näin, ajatellaan näin. Ja silloin se merkkaa, että asiat ei ole oikeastaan totta, vaan me ollaan vaan päätetty tiettyjä asioita. Me ollaan äänestetty totuuksista. No, postmodernismi on tietysti uskonnolliselle katsomukselle myös siinä mielessä hyvä maailmankatsomus, että kun anything goes, niin myös uskonto sopii, mutta vain yksilölle henkilökohtaisena vakaumuksena. Tähän postmoderniin ajatteluun kuuluu semmoinen, että jos mä sanon, että mä oon kristitty, niin sanotaan, että joo, hyvä sulle. Hyvä sulle. Mutta niin mä taas tykkään marjapuurosta, mua kiinnostaa muut asiat. No sitten tähän moderniin aikaan kuuluu sellainen, että ihmiset on kauhean fiksuja ja tietää, miten asiat on, osaa selittää suuria asioita. Ja uskonto osataan selittää sillä lailla, että uskonnolle on vaihtoehtoisia selityksiä. Vaihtoehtoisia selityksiä. Miksi ihmiset uskoo Jumalaan? Niin luonnostaan ajatellaan, että vaihtoehtoiset selitykset on paljon parempia kuin sellaiset selitykset, että Jumala oikeasti on ja ihmiset tajuaa Jumalan. Vaikka tämmöinen vaihtoehtoinen selitys, että kun ihminen syntyy ja hän on semmoinen kolmekuinen ja äiti kantaa sylissä, niin lapsi ei vielä tajua itsensä ja äidin välistä eroa, mutta lapsella on semmoinen kokemus, että suuri hyvä persoona kannattelee minua. Ja kun mulla on nälkä tai kakka housussa ja mä pidän ääntä, niin se suuri hyvä syli ottaa ja kannattelee minua. Kolmekuiselle tulee tämmöinen intuitiivinen jumalauskovalmius, joka sitten realisoituu aikuisten ihmisten yhteisöllisessä elämässä. Se, että ihmiset uskoo Jumalaan, tai ne, jotka uskoo Jumalaan, niin se on vaan kolmekuisen lapsen äitikokemuksen projektiota nyt taivaalliseen isään. Esimerkiksi tällainen äkkiseltään kauhean niin kuin fiksulta kuulostava vaihtoehtoinen selitys, sitä ajatellaan heti, että se on varmasti todempi ja parempi selitys jumalauskolle kuin se, että Jumala olisi oikeasti olemassa ja ihmiset on sillä tavalla Jumalan reseptiivisiä, että ne jotenkin tajuaa, että jes, suurempi on. Näin mä oon kuvannut tätä meidän nykyajan henkistä ilmapiiriä, jossa me eletään. Kuulostaako yhtään niin kuin siltä, että osuu jotenkuten maaliin? Että vähän tällaisessa maailmassa ollaan. Ja se on erilainen maailma kuin 100 vuotta sitten, tai erilainen maailma kuin 50 vuotta sittenkin. Ja tästä seuraa nyt sellainen iso trendi, johon on kyllä tosi vaikea vaikuttaa. Ja sen yksi ilmenemismuoto on se, että kirkko jätetään. Kirkko jätetään. Kun on tutkittu, että miksi ihmiset jättää kirkon, niin välillä uutisoidaan niin, että raha on se pääsyy. Mutta ei se nyt ole raha, vaan se, että ihmiset ajattelee näin, että kun mä en ole uskonnollinen ihminen, niin mä en halua rahoittaa tota yhteisöä. Kun ei olla uskonnollisia ihmisiä, niin ei ole syytä maksaa jäsenmaksua. Ja tämän taustalla on, tämän uskonnottomuuden taustalla on tämä postmoderni suuri megatrendi. Ja sitä on kyllä tosi vaikea kääntää toiseksi. Se tulee, jo nyt asia on niin, että kristinuskon painopiste on eteläisellä pallonpuoliskolla. Kaikkein tyypillisen kristitty on 30-vuotias mustaihoinen nainen. Afrikka on maailman kristillisin maanosa. Ja tuossa 2050-2060 vuosien välillä islam
tulee nousemaan maailman suurimmaksi uskonnoksi. Tämä on semmoinen iso trendi, johon semmoisella kikka kolmosella on kyllä aika vaikea millään vaikuttaa. No sitten joukko ihmisiä valitsee jättää kirkon näkemyserojen takia. Harmittaa se, kun kirkko suhtautuu niin positiivisesti homoihin, tai harmittaa se, kun kirkko suhtautuu niin negatiivisesti homoihin, tai joku muu. Ja kyllä aika pulassahan kirkko on, kun meillä on hirveän monta näkemystä, teologia on niin kuin iso juttu, ja sitten kirkko tekee monta asiaa, niin on hirveän monta rasahdusta, josta ihminen voi loukkaantua ja ottaa ritolat. Ottaa ritolat, eli jättää kirkon. No sitten pieni joukko jättää siksi, että pettyy johonkin palveluun. On joku ikävä kokemus seurakunnan palvelusta. Ja sitten meillä on aika paljon sellaisia ihmisiä, jotka sanoo näin, että uskon Jumalaan, mutta en tarvitse siihen kirkkoa. En tarvitse siihen kirkkoa. Ja tämä on yksi postmodernin maailman ilmiö, että termi järjestäytynyt uskonnollisuus niin on jopa niin kuin kirosana. Järjestäytynyt uskonnollisuus. Koetaan, että siinä on jo lähtökohtaisesti jotain outoa. Uskonto on niin henkilökohtainen asia, että en mä siihen mitään yhteisöä tarvitse. Ja se merkkaa tietysti kirkolle hallaa, harmia ja jäsenkatoa. Uskonnottomiksi ilmoittaa noin 1/4 väestöstä, ja alle 40-vuotiaista 1/3 sanoo, että mä oon ihan uskonnoton ihminen. Ja kun tämä 1/3 ei sitten kasta lapsiaan, niin siitä seuraa se, että se jäsenkäyrä on niin kuin kivenheitto, että kivi laskeutuu aika jyrkästi siellä loppupäässä alas. No mitä sitten pitäisi tehdä? Niin musta näyttää, että meillä on kyllä joukko tämmöisiä strategioita, joilla me reagoidaan tähän jäsenkatoon ja semmoiseen tarpeeseen olla merkittävä, relevantti ja mukava osa ihmisten elämää. Yksi strategia on se, että me rakennetaan semmoinen lööppi- ja somekirkko. Tehdään sellaisia jänskiä, kivoja pumpseja, jotka ylittää uutiskynnyksen. Ostetaan suuria nimiä puhumaan kirkolle. Vaikka tämä tilaisuussarja on sellainen. Ostetaan itse presidentti puhumaan, niin saadaan uutinen ja sitten ihmisiä koolle. Ja meidän kannattaisi tehdä sillä lailla, että niin me rakennetaan joistakin niin kuin fiksuista ja filmaattisista ja sanavalmista kirkon työntekijöistä ihan tarkoituksella sellaisia julkishahmoja, jotta niin kirkko näkyisi median kautta ja ihmisille tulisi sellainen positiivinen fiilis, että kivoja ihmisiä siellä kirkossa. Tämmöinen laskelmoitu informaatiovaikuttaminen, niin sellaiseen kannattaisi ruveta. Mä en siis vakavissaan sano tätä, että sellaiseen kannattaisi ruveta, mutta että tämmöisiä ilmiöitä on kirkossa. No sitten semmoinen strategia meillä on, että me perustellaan olemassaoloamme sillä, että meillä on tärkeitä yhteiskunnallisia tehtäviä. Me pidetään yllä joukkoa kaikille yhteisiä tärkeitä rakennuksia, pidetään yllä hautausmaita, tehdään diakoniaa ja sitten ollaan merkittävä arvokeskustelija. Merkittävä arvokeskustelija. Ja sitten muistutetaan siitä, että länsimaiset arvot, on oikeasti olemassa semmoinen käsite kuin länsimaiset arvot. Kaikkien ihmisten tasa-arvo muun muassa ei ole mikään globaali idea ollenkaan, ei ollenkaan, ihan länsimainen ilmiö on. Niin
niin muistutetaan, että no, nämä meidän parhaat arvot, ne perustuu kristinuskoon. Niiden juuret on kristinuskossa. Kristityt itsekään ei ole tosin eläneet aina omien arvojensa mukaan, mutta älä tee niin kuin me tehdään, vaan tee niin kuin me sanotaan. Se, mitä kristinusko periaatteessa opettaa, niin siinä on aika hyvä arvopohja ja sen varaan meidän yhteiskunta rakentuu. Tällaisesta muistutetaan ja sitä kautta sanotaan, että kirkko on yksi meidän niin kuin tervettä arvopohjaa ylläpitävä organisaatio. No mä nyt luokittelin nämä semmoisiksi ei niin toimiviksi strategioiksi, koska näistä ei seuraa se, että joku haluaa pysyä kirkon jäsenenä. Kun just lähtisi niin kuin siitä liikkeelle, että miten saadaan ihmisiä pysymään kirkon jäsenenä. Tulevina vuosina ja vuosikymmeninä yhä useampi pysyy kirkon jäsenenä tietoisesta päätöksestä käsin. Hän pohtii sitä asiaa ja miettii, että saanko kirkolta ja onko kirkon arvot sellaiset, että mä haluan kuulua siihen, haluanko tukea kirkon toimintaa. Sillä perusteella päätetään, että mä maksan jäsenmaksua. Ja silloin käy kyllä niin, että jos telkkarissa on joku tosi kivan näköinen, hyväsanainen pastori, joka toisessa ohjelmassa, niin vaikka se olisi miten viihdyttävä tyyppi, niin ei sen takia kukaan halua maksaa 300 euroa, 500 euroa, 700 euroa vuodessa kirkon jäsenmaksua. Eli tämmöinen pumpsi-kristillisyys tai persona-brändikristillisyys tai kirkkous, niin sillä ei ole kauheasti merkitystä niin kuin jäsenhankinnan kannalta. Jäsenhankinnan kannalta merkitystä lopulta tulevina vuosina ja vuosikymmeninä niin on vaan sillä, että miten ihmiset kokee, että he saa hengellistä yhteyttä kirkkoon. Lopulta vaan kirkossa tulee olemaan sellaiset ihmiset, jotka uskonnollisesta syystä käsin kuuluu kirkkoon. Mä ajattelen, että mä oon uskon ihminen ja kirkko on mun uskon yhteisö. Ja siksi mä haluan antaa ne mun ruplat kirkolle. Eli nyt mä palaan siihen, että ihan pitkässä juoksussa niin kirkosta tulee jäämään jäljelle se semmoinen hengellinen ulottuvuus. Ja tämmöiset yhteiskunnalliset ulottuvuudet tulee ohenemaan. Jos ajatteltaisiin näin, että tämä on uskon yhteisö, niin nyt mun esityksen loppusuoralla mä esitän joitakin uskon yhteisön strategioita tai toimintatapoja, joita meidän kannattaisi suosia, rakentaa ja edistää. Nämä on aika tämmöisiä abstrakteja juttuja, joista mä nyt kerron. Enemmän asenteellisia, ei tule nyt kauhean hyviä käytännön vinkkejä, mutta esitän seuraavaa. Hengellisenä yhteisönä niin meidän kannattaa pitää esillä perinteistä kristinuskoa. Perinteistä kristinuskoa, mutta aikuisella tavalla. Aikuisella ymmärrettävällä tavalla. Kyllä tähän ihan perinteiseen kristinuskoon ilman muuta kuuluu sellaisia vaikeita asioita ja tuonpuoleisia uskonvakaumuksia, joista on hankala saada kiinni. Mutta sitä hankaluutta ei helpota se, että jotenkin lasketaan rimaa ja väljähdytetään sitä kirkon sanomaa. Jos sä lähdet opiskelemaan lääketiedettä ja sulle tulee sellainen tuntu, että neurologian kurssi on kauhean vaikea, että mä en oikein saa kiinni aivojen toiminnasta, niin ei se neurologian opettaja sano, että no yksinkertaistetaanpas tätä hommaa, että aivot ajattelee ja pikkuaivot saa sut liikkumaan. Että aivot on tietokone, kurssi päättynyt. Ei näin,
vaan se sanoi, että no nyt niin lue enemmän ja niin käy täydennyskurssia. Eli mä hain sitä, että niin vaikeita vakaumuksellisia tuonpuoleisuususkon asioita tähän kristinuskoon kuuluu, mutta niin niitä vaan kuuluu opettaa ja selittää aikuisella tavalla ymmärrettävästi. Relevanttisuuden harha tarkoittaa sitä, että yritetään olla hyödyllinen, kiinnostava ja relevantti, ja siksi valitaan semmoisia aiheita esille pidettäväksi, jotka jotenkin saa nopeasti näkyvyyttä ja mediatilaa, mutta jotka ei pitkässä juoksussa kanna. Ja tietysti kun kysytään, että mitä kirkon pitäisi tehdä, niin täytyy kysyä, että mikä on se kirkko, kuka on se kirkko. Ja no se ei ole vaan työntekijät, vaikka työntekijät on kyllä tosi paljon, mutta se on myös seurakuntalaiset ja kirkon jäsenet. Jokaisen kirkon jäsenen, helppo sanoa, vaikea tehdä, pitäisi olla evankelista. Omalla esimerkillään näyttää suuntaa kohti kirkon kelloja. Kun mä menin, nyt tulee tosi tyhmä tarina, koska on jossain mielessä vähän tylsää kuulla, mitä kivikaudella tapahtui, kun se ei hyödytä kauheasti 2025-luvun kirkkoa, mutta kuitenkin niin elettiin kivikautta ja mä olin lukiossa, eli kauan sitten, välitunnilla pelattiin pingistä aina. Ja välillä lintsattiinkin tunnilta ja mentiin pelaan pingistä. Mitä sanoo 16-vuotias poika, kun pallo menee ohi eikä saa kiinni? Mitä sanoo 16-vuotias poika? Hän puhuu teologiaa tai anatomiaa. Eikö niin? No, siellä oli yksi poika, joka ei kiroillut. Ei kiroillut ollenkaan. Kun pallo meni ohi, niin hän sanoi, että nakki. Nakki. Arvas, minkä lempinime hän sitten sai koko lukioajaksi. Joo, nakki. Mä kerran kysyin häneltä, että miksi et sä kiroile? Miksi et sä kiroile? Ja se kaveri sanoi, että mä oon uskossa, että me uskovat ei kiroile. Mä olin ihan ällistynyt. Mä kysyin, että mitä se oikein tarkoittaa. Ja hän kertoi. Ja mua kiinnosti hirmuisesti se, että hyvänen aika, että kaveri uskoo Jumalaan, että mitä se on. Mitä se on. Mä olin käynyt rippikoulun, mutta mulla oli kyllä mennyt ihan hilsee yli kaikki. Ei ollut mitään jäänyt. Ihan tavallinen koti, mutta jotenkin kun ikätoveri kertoi uskosta Jumalaan, niin silloin vasta se niin kuin ylipäätään kiinnosti ja mä tajusin jotain. Ja niin me keskusteltiin paljon ja hän kutsui, että lähde tuonne seurakunnan nuorten iltaan, että niin siellä kanssa pelataan pingistä. Ja mä menin luterilaisen seurakunnan nuorten iltaan, jossa oli semmoinen nuorisotyöohjaaja, joka hänkin välillä kysyi, että ootko Kari jo antanut elämäsi Jeesukselle? Aika järskä kysymys. Ja niin, mä en nyt muista, miten se tarina jatkuu, ja hyvä onkin, että en muista, mutta niin on kuitenkin, että sen lukiovuoden niin kuin lopussa mäkin kuuluin kristittyjen joukkoon. Ja tämä on vähän rasittunut ilmaus tämä, että olin tullut uskoon. Mä en kyllä muista mitään tämmöistä isoa kokemusta, mutta näin kuitenkin, että kun menin lukioon, niin mä en tajunnut näistä jutusta yhtään mitään. Ja sitten lukio eka vuoden jälkeen, niin mä kävin seurakunnassa ja luin Raamattuakin. Ja niin tässä näkyy kuva siitä, miten niin kuin tavallinen kristitty on evankelista toiselle. Mutta niin, ei ole kauhean hyödyllinen kertomus, kun tämä on tapahtunut kauan sitten. Mutta sitä mä kyllä välillä mietin, että
että onko meidän kristittyjen elämäntavassa mitään semmoista, että se saisi naapurin kysymään, että hei, että tuo usko niin kuin tekee sulle jotain semmoista hyvää. Tuo usko antaa sulle jotain, että mitä se oikein on. Onko meissä semmoista, että se herättäisi uteliaisuutta, mielenkiintoa tai vaikka vähän niin kuin kateutta? Onko meissä mitään semmoista vastakulttuurista elämäntapaa, joka saa ihmiset kysymään, että mitä tuo teidän usko oikein on? Erään tarinan mukaan kaveri istui puiston penkillä ja itki katkerasti. Siihen tuli kristitty ja istui siihen viereen ja otti tällainen harteista kiinni ja kysyi siltä itkevältä mieheltä, että onko veli uskossa. Ja se itkevä mies sanoi, että ei, en ole, että mulla on muuten vaan niin paha olo. Tässä on varmaan niin kuin kuva semmoisesta, että suomalaiseen hengellisyyteen kuuluu vähän tämmöinen ajatus sen perinteiseen hengellisyyteen, että toiset on suruttomia, eli niitä ei tämä usko kolauta, ja sitten toiset on ihan hirveän masentuneita, ne on niitä kristittyjä ihmisiä, surullisia ihmisiä. Mutta joo, mun pointti on se, että niin, pidetään vaan kiinni perinteisestä kristinuskosta. Ja ajatellaan, että jos se on vaikea, niin suhtaudutaan samalla lailla kuin kaikki aikuiset ihmiset tekee vaikeisiin asioihin silloin, kun ne opiskelee vaikka ammattia. Että ne vaan sitten niin kuin pohtii ja ajattelee ja opiskelee sitä enemmän. No sitten seurakunnan tämmöiseen sanomaan siihen kuuluu mielellään sellainen käytännöllisyys, että neuvotaan selkeästi, että miten eletään kristittynä ja Jeesuksen omana. Ajatellaan, että ollaan opettajia, jotka opettaa kirjoittamaan tai ajamaan polkupyörällä, niin ihan konkreettisesti neuvotaan, että millä sanoilla Jumalaa lähestytään. Kaikkein lyhimmillään se kai tapahtuu 3 sanalla, että kiitos, auta. Ja sitten kun ihminen on luonnostaan utelias, niin hän varmaan jatkaa, että kiitos, auta, opeta minua tuntemaan sinua enemmän. Musta tässä jo olisi tosi paljon jokapäiväiseksi rukoukseksi. Sitten mä ehdottaisin, että samalla kun pidetään kiinni perinteisestä kristiuskosta, niin hyväksytään tämä uskon vaikeus. Tämä on vaikea laji meille sisäpiiriläisille, vaikea laji kaikille ihmisille. Eräs kaveri tuli Jeesuksen luo ja pyysi, että lapseni on sairas, että auta Jeesus. Jeesus sanoi, että kaikki on mahdollista, jos uskot. Niin se mies sanoi, että minä uskon. Miten se jatkuu, kuka tietää? Minä uskon, auta minua epäuskossani. Ja siinä on kuva siitä, että kaveri, joka ihan näkee Jeesuksen omin silmin ja tietää, että hän on parantanut muita, niin sekin sanoo, että musta on 2 ääntä. Uskon ja musta on tämmöinen epävarmuus. Mä en tiedä, mitä mun sydän sanoo. Se sanoo kyllä ja se sanoo ei. Niin hyväksytään tämä tällainen epävarmuus. Ei vaadita ihmisiltä sellaista superkristillisyyttä. Vähäkin usko riittää. Suunta on paljon tärkeämpää kuin se, että miten hyvin ollaan perillä. Se kristittyjen eka nimikekin oli, tai yksi varhaisimpia nimityksiä oli sen tien kulkijat. Apostolien teossa alkuseurakunnan ihmisiä kutsutaan sen tien kulkijoiksi. Ajatus on, että ei olla perillä, mutta ollaan tiellä. Ja tähän uskon vaikeuden hyväksymiseen kuuluu se, että hyväksytään se, että on monenlaista hengellisyyttä. On monenlaista hengellisyyttä. Ja
mielellään avataan ovet ja järjestetään toimintaa sellaisille ihmisille, jotka sanoo, että mä en ole kirkollinen, mutta mä oon uskonnollinen. Tai jotka sanoo, että mä en ole uskonnollinen, mutta mä oon henkinen ja hengellinen. Mun mielestä ei pitäisi niin hirveän niin kuin tarkkaa pitää siinä, että minkälainen henkinen toiminta saa tulla kirkkoon. Ja sitten, jos me hyväksytään uskon vaikeus, niin meidän täytyy suostua siihen väkikatoon. Meidän täytyy vaan suostua, vaikka se tekee niin kipeää, että niin sattuu. Täytyy suostua siihen, että tämä länsimäinen katsomusmurros, niin se vaan väistämättä johtaa siihen, että kirkko kutistuu. Väistämättä se johtaa siihen, että kirkko kutistuu. Siihen täytyy niin kuin sillä tavalla suostua, että ei ruveta tekemään sellaisia niin kuin epätoivoisia niin kuin hätäyrityksiä olla relevantti. Ettei sillä niin kuin tehdä niin, että ravistellaan ihan hirveästi hihaa ja kaikki ryönä, mitä sitä putoaa, niin kaikkea yritetään. Se näyttää vähän epätoivoiselta ja ei kuitenkaan johda mihinkään. Ja vielä herätysliikkeille mä ehdottaisin, että kannattaa pysyä kirkossa. Kannattaa pysyä kirkossa ihan tämmöisistä strategisesta oveluudesta johtuen. Ja herätysliikkeellä mä tarkoitan nyt Sleytä kansanlähetystä ja Raamattuopistoa. Tuo Kräsä kansanraamattuseura, niin se tulee kyllä pysymään kirkossa. Mutta että herätysliikkeen niin kannattaisi pysyä kirkossa. Ja kirkon puolelta taas, niin siinä olisi viisautta, että herätysliikkeet saisi kirkon sisällä pyörittää omia jumalanpalvelusyhteisöitä. Vaikka se toki kirkon sisällä häiritsee hirveästi, että naispapeilla ei ole sinne asiaa. Mutta se nyt on yksi haava tässä meidän hommassa. Toisaalta toivoisi, että herätysliikkeellä olisi sellaista joustoa tässä pappiskysymyksessä, että ei nyt niin jyrkästi dissattaisi tai opetettaisi naispappeja vastaan. Se on periaatteessa niin kuin tietysti hirveän ongelmallinen juttu, että puolet papeista on naisia, niin on vähän ongelmallista, että meillä on kristillisiä liikkeitä, jotka ajattelee, että puolet pappistyövoimasta on niin kuin väärin perustein kirkolla hommissa. Että onhan se vähän nurikurinen juttu. Mutta silti mä ymmärrän, että nämä herätysliikkeet mielellään uhkailee kirkosta eroamisella. Ja mä sanoisin, että siinä on varmaan kyse jäsenhankinnasta heillä. Että kun uhkaillaan, että me erotaan kirkosta, niin sillä he saavat näihin herätysliikkeisiin jäseniä. Ja niin nämä herätysliikkeet perustelee omaa tarpeellisuuttaan sillä, että kuvataan tämä kirkko hirveän niin kuin maallistuneeksi, rappeutuneeksi. Tule meille, kun kirkko on niin huono. Mä veikkaan, että se on vähän tämmöistä strategista puhetta se kirkkokritiikki herätysliikkeellä. Mutta heidän kannattaisi pysyä kirkon jäseninä, koska siinä käy niin, että 50 vuoden päästä vaikka, 50 vuotta on lyhyt aika, tai 25 vuottakin, niin kun todennäköisesti käy niin, että se jäsenkäyrä menee noin kuin se menee vuonna 1945 vähän yli 1 miljoona jäsentä. Ja ne 1 miljoona jäsentä kuuluu kirkkoon siksi, kun ne on niin itse vakaasti päättänyt, että mä kuulun kirkkoon, koska mä oon uskonnollinen ihminen. Niin todennäköisesti niiden uskonnollisuus on tätä herätysliikeuskonnollisuutta. Tai niin kuin lähellä sitä. Lähellä sitä. Ja siinä käy niin, että nämä herätysliikkeet tavallaan niin kuin sisältäpäin pystyy kaappaamaan kirkon. Tämä on vähän sisältäpäin kaappaamaan kirkon. He saavat kirkon maavuokra pääoman omaan käyttöönsä. Olisi kauhea virhe perustaa nyt Sleyn kansanlähetyksen ja Raamattuopiston oma pieni kirkkokunta. Se hajautus aika äkkiä omiin riitoihin. Ja kirkon
omaisuus jäi sitten luterilaiselle perinneyhdistykselle vuonna 2054. No sitten seuraava pointti, toiseksi viimeinen. Musta on jänskä, miten meillä on tosi paljon oppineita ihmisiä kirkossa, mahtavat tutkinnot, kirkon työntekijät, opiskelee ja papit, tohtoreita joka ovesta tulee. Ja väitöskirjoja tehdään paljon, teologista tutkimusta tehdään paljon. Kirkolla on ihan oma elinki, kirkon tutkimuskeskus, joka kustantaa ja teettää teologisia tutkimuksia tai oikeastaan sosiologisia tutkimuksia pääosin. No tämä teologinen tutkimus ja aivoenergia, niin se kannattaisi suunnata järkevään, niin kuin nykykirkon tilanteen näkökulmasta katsottuna järkevään. Ja missionaarisen, eli evankelioivan työn kannalta järkevään, apologeettisen, eli uskon älyllisen puolustamisen näkökulmasta järkevään kannattaisi suunnata se tutkimus. Siitä ei ole hirveästi hyötyä, että tutkitaan siis tämän niin kuin kirkon sanoman ymmärrettävän esittämisen kannalta. Siitä ei ole hirveästi hyötyä, että tutkitaan toiseutta, erilaisuutta, muukalaisuutta, vähemmistöjä, sukupuolikysymyksiä. Ja niin edelleen. Minun on tosi vaikea keksiä, että mikä olisi semmoinen väitöskirja, josta olisi niin kuin aika nopeasti hyötyä niin kuin kirkon julistukselle. Sillä mä ajattelisin, että siinä olisi viisautta, että teologista tutkimusta suunnattaisiin niin kuin siihen, että tuloksena saataisiin niin kuin hyviä vinkkejä, että miten näistä hengen asioista pystyisi puhumaan uskottavasti, miten vastata kirkko- ja kristiusko kritiikkiin älyllisesti vakuuttavalla tavalla. Sellaisen se teologinen energia kannattaisi käyttää, eikä, en sano mihin se käytetään. Ja sitten viimeinen pointti, tämä on nyt tämmöinen toivomuslista, että se usko on sellainen asia, että se elää kodeissa, mutta nyt kun me puhutaan kirkosta, kirkko on yhteisö, joka konkretisoituu seurakuntana, paikallisseurakuntana, johon sä kuulut ja jonka tilanteeseen sä osallistut silloin tällöin ja jonka toimintaan sä haluat rahoittaa. Niin olisi se ihana, kun nämä seurakunnat olisi kivoja yhteisöitä, jossa olisi kivoja ihmisiä, hyväntuulisia ihmisiä. Vaikka seurakunta on syntisten sairaala, niin me sairastettaisiin sillä lailla, että ei kuitenkaan tartutettaisi toisiamme, vaan parannettaisiin toisiamme. Ja kyllä me tarvitaan itsestään selvää, mutta että niin osaavia, hyviä työntekijöitä. Rekrytilanteet on semmoisia tosi tärkeitä pelipaikkoja. Ja sitten rekryn jälkeen se, että miten ihminen perehdytetään hommaan ja miten seurakuntalaiset ottaa vastaan uuden työntekijän. On tosi ikävä, että meillä on semmoista katoa. Mä muistan Kuopiosta meidän seurakunnasta semmoisen tosi kivan tytön, joka oli lapsikuorossa ja sitten lähti teologiaa opiskelemaan ja niin kuin papiksi ja seurakuntaan muutaman vuoden oli töissä ja sattui huonohenkisiin seurakuntiin töihin, niin lähti sitten kirkon töistä pois. Ja todella niin kuin vakaa sydämen kristitty kiva ihminen. Menetettiin hyvä työntekijä työyhteisöongelmien takia. No niin, mä oon nyt kuvannut tätä ongelmaa. Sanoisin, että niin kuin mun yksi iso pointti oli se, että me eletään semmoisessa valtavan suuressa maailmankatsomuksellisessa muutoksessa, joka on johtanut ihmisen maailman ja elämänkatsomuksen tämänpuoleistumaan ja yksityistämään. Ja siitä seuraa vähän väistämättä, että henkiset ja osa hengellisistäkin ihmisistä, niin he eivät vaan löydä tietään kirkon jäsennyyteen
semmoiseen jäsenyyteen, jossa halutaan maksaa sitä 1% jäsenmaksua. Että tällainen iso katsomuksellinen muutos on menossa ja siihen on mahdotonta vaikuttaa. Ja siksi mä niin sanoin, että ihan semmoisia niin kikkakolmosia, semmoista pumpsi, lööppi ja huomiotalouskirkollisuutta, niin semmoiset temput, niin ne näkyy, mutta ne ei kanna. Ne ei kanna. Ja sitten mä sanoin, tai omasta mielestä tärkeä pointti on myös se, että nyt tänään, kun meillä on 3,5 miljoonaa jäsentä, meillä on tosi monenlaisia ihmisiä, jotka rahoittaa tätä toimintaa. Niin siksi mä itse ajattelen, että se on oikeutettua, että meillä on tosi monenlaista seurakunnallista toimintaa. Ja musta on vähän kapeakatseista sanoa, että joo, kaikki toiminta vaan Jeesus-toiminnaksi. Siinä ei silloin kuulla sitä suurta jäsenistöä ja sen toivetta. Mutta pitkässä juoksussa, tämä oli näin mun viimeisten slaidien pointit, pitkässä juoksussa mä ajattelen sillä, että meidän kannattaa ajatella, että me ollaan ensisijaisesti hengellinen yhteisö ja jäljelle jää kirkossa ne ihmiset, jotka kokee, että mä oon tuon hengellisen yhteisön jäseniä ja haluan siihen kuulua, vaikka naapuri vähän ihmettelisi. Kiitos Kari. Joo. Ei kun luit ihan oikein. Tehdäänpä niin, että käydään nyt yhteistä keskustelua ja niin mä laitan mun kirjan kiertämään sen takia, että kun mä sanoin, että yksi strategia on se, että kerrotaan kivasti, mutta aikuisen älykkäästi, että mitä tämä kristiusko on, niin mun mielestä yksi oma kehu haisee, mutta haiskoon, niin yksi esimerkki siitä on tuo mun kirja Uskon iloon. Niin laitan sen kiertämään.